Select. Tuolta. Autopause on. Start. Start. Mä seuraan nyt sit sua viimeisen. 100 kilometriä kotiin. Joo. Oho, rusakko. Ota kiinni. Ei oteta sitä mukaan. Täällä on kylmä. Täällä on kylmä, täällä on pilvistä, täällä sataa kohta. Mutta ei se mitään. 8.11. Myöhästyttiin 10 minuuttia. No niin, kuvataan ensimmäisen kympin väliaika video. Ollaan tultu pikkasen yli 2 tuntia taukoineen. Mä en oo vielä kybäs. Mä oon kävellyt jostain syystä 700 metriä Viki on oikassut 700 metriä, mutta tää nyt tulee tän mukaan. Ei se mitään. Piti jo suhteellisen alkumatkasta ottaa pitkät housut pois ja laittaa shortsit, vaikka alun perin ajattelin, että jätän shortsit kotiin. Mutta kiitos nuorempien ja viisaampien, otin ne mukaan. Lämmin tuli kuitenkin. Sitten piti laittaa lisää teippiä päkiöihin. Ehkä se, että liksuna ensimmäistä kertaa kokeilin nyt tänne linolaa jalkoihin. Aiheutti kuitenkin sitten semmoisen hauskan liukkaan fiiliksen tuohon jalkapohjan alle, joka alkoi tuntua yllättävän kuumottavalta tai semmoiselta ikävällä tavalla kuumottavalta. Niin ehkä parempi näin, ettei nyt tulisi rakkoa heti ensimmäisellä kympillä. Äsken käytiin ensimmäinen veskitauko ja haettiin juustohamppari. Ja taivas ei näytä hyvältä. Tai näyttää se vielä, mutta vettä on luvattu. Tietää, että on kävelty, mutta ei ole vielä mikään asia huonosti. 20. Autoja menee ja vettä sataa. On satanut jo 1,5 tuntia. Miksi et tätä videoa pysty kääntämään tässä samalla? Käytiin oli vähän löysää aikaa, niin lounastauolla ihan syömässä seisovasta pöydästä pieni annos vitsinota liikennettä. Ehkä paransi vähän jaksamista, mutta lounaan jälkeen on ollut ehkä havaittavissa itse kullakin pientä henkistä takapakkia. Sade ei ainakaan auta, mutta ei nyt mitään isompia ongelmiakaan. Jaloissa tuntuu, että on kävelty. Viki kommentoi mun uusimaalaisen metsämaiseman ihailusta, että vitun jees. Joten näillä mennään. 30. Tiputaks mä tän puhelimen? En tiputtanut. 30 kilsaa. Vikillä on pulla. Päivän ensimmäinen, ehkä henkilökohtaisesti ensimmäinen kirosana. Vaihteeksi sataa vettä. Tuohon matkalle mahtuu viimeisen 10 sisään Klaukkalan S-Market, jonka jälkeen vartti aivan kaatosadetta. Sitten vähän mentiin Lipanalle suojaan. No sehän loppui ja vaihtui auringonpaisteeseen, mutta sekin on tästä nyt hälvennyt. Ai vähän. En tiedä, jaloissa tuntuu. On tultu kohta 7 tuntia. Lonkat, nilkat ehkä ennen kaikkea, pulla. Nam. Äsken meni Saarioisten kylmä pizza melkein kokonaan. Täällä ollaan nyt jossain Valkjärven reunamalla. Seuraava mitään palveluita tarjoava taukopaikka on Neste Myllykukko, johon on vielä
ainakin 5 tuntia varmaan. Mutta laitan puhelimen pois, täällä sataa niin paljon. 40, vähän myöhässä. 40 video. Pikkusen myöhässä. Jotta ei olisi liian hauskaa, niin jälleen kerran sataa vettä. Aivan todella mustia pilviä ollut. Ei nyt näy tässä. Edessä onneksi paistaa arska. Jalkoihin sattui tossa muutama kilometri häiritsevän paljon, mutta nyt ehkä on vähän parempi. Mutta ei enää niin iisiä. Ollaan tultu 9 tuntia ja vartti. Aika lailla kaikki aikataulun mukaiset tauot on pidetty. Että sillain löhöilyvaraa ei hirveästi oo. Mutta ainakin nyt vielä matka jatkuu. Sammuuko näyttöä ensin? Ei sammunut. Puolimatka. Jee, puolimatka. 50 kilometriä, 11 tuntia, 45 minuuttia. Eli ollaan vartti aikataulusta edellä. Ihan jees. Pidettiin tossa Myllykukossa pidempi lounaspaussi, ei kun päivällis. Oli ehkä sen väärti. Sen jälkeen on ollut ihan hyvä energia, ainakin jollain. Ai mitä? Viki on ehkä vähän ryytyneempi. Tällä hetkellä joo. Millaista videon saa? 1–5, mikä on jaksu? 2. 2. Mä voisin ehkä sanoa 3. Mutta ainakaan ei saada vettä. Kello on 8. Aapon pitäisi tuoda NS-yökamat ehkä 1,5 tunnin päästä. Katsotaan mikä on moodi silloin. 60. Puhelin ei jaksa enää tarkentaa tuohon näyttöön. Pitääkö se pysähtyä? 60. Ei tarkenna. 60. Aika pimeä. Ei voi mitään. No, nyt tuli valokin. Vikin 2% akkua on riittänyt maagisen pitkään. Aapon pitäisi olla täällä ehkä näillä näppäimillä. Pahoin pelkään, että Viki lähtee kotiin. Vaikka se tuolla edessä tanssiikin. En tiedä tanssiiko sitä. Jalkoihin sattuu kohtalaisen paljon. Mutta en kyllä ajatellut lähteä nyt samalla kyydellä. Katsotaan mitä tästä tulee. Se hyttynen. Saakeli. Hyttynen suuhun. Järvenpäähän oli tuolta risteyksestä 17. Siellä on seuraava auki oleva paikka. Mitähän siitä olisi tultu, ei varmaan kilometriäkään. Mutta semmoista nyt. Kantapää ja nilkka on ylivoimaisesti pahin tässä hommassa. Nyt tulee joku auto, olisikohan se jopa Aapo. Joten palataan asiaan. No niin, tässä rupeaa näkemään pään pehmenemisen. 70 video melkein 3 kilsaa myöhässä. Näkyisiköhän tässä videolla mitään? Ei näy tietenkään. Apple ei osaa, mutta ihan järkyttävän komeat revontulet Järvenpäässä. Viki lähti, en pysty enää edes muistamaan koska. 17 tuntia, 11 minuuttia tultu. Mieliala erittäin vaihteleva. Välillä on semmosia fiiliksiä, ettei tästä pääse kyllä enää mihinkään. Jalkoihin sattuu paljon. Aikataulussa on kyllä edelleen. Täällä on todella kostea keli, todella sumusta. En tiedä, Järvenpään mäkkäriin on joku ehkä 5. Tuntuu kaukaiselta, mutta sinne nyt täytyy joka tapauksessa päästä.
No silti enemmän fyysisesti vaivaa kuin henkisesti. Vaikeeta hommaa. Kyllä toi, että Viki lähti kotiin, oli alkumatkasta todella vaikea, mutta kuten moni muukin vaiva tällä reissulla, niin syömisellä siitä selvittiin. Kivusta ei ole selvitty syömisellä. Se on ihan älyttömän miinus. Rakkoja jaloissa. Nämä toiset kengät, mitkä tuli, niin näissä on parempi vaimennus, mikä ehkä mahdollistaa sen, että tässä yleensäkään kävellään, koska kantapää on erittäin arka. Mutta samalla nämä on turvonneeseen jalkaan tosi paljon ahtaammat kaikilla muilla kohdilla. Plus näissä on tää rakko-ongelma. Että enpä nyt sitten tiedä, mitä tästä tulee. On vähän takki tyhjä. Alkaa tuntua. Tää on se tuntunut jo tosi pitkään, mutta kyllä se täällä yöllä yksin tuntuu ihan eri lailla. Aika lailla 35-40 kilometriä on sattunut ihan joka askeleella, että siinä on lähtökohta. 80. No niin, 80. Ehkäpä ihan kunnioitettava lukema sekin. Kävin äsken Järvenpään mäkissä. Todella vaikea saada edes väkisin yhtä tuplajuustohampurilasta alas. Ällöttää, eikä todellakaan tee mieli syödä mitään. Piirtelö nyt vähän paremmin on mennyt, mutta ei kauhean hääviä. Nyt tuli näköjään ensimmäinen väsymys oikeastaan tällä reissulla. Saas nähdä, mihin sekin tästä kehittyy. Kello on nyt 3.21. Hyrylään olisi semmonen ajaa pari tuntia tai ehkä 2 taukoinen. Ei kuulosta niin pahalta sinänsä, mutta koska joka ikinen askel sattuu, niin kyllä tää on ihan vaan kilpajuoksua sen kanssa, että koska sattuu liikaa. Mutta kävellään nyt, kun ei tässä muutakaan. Pirun kylmä tuli yhtäkkiä. Tässä varmaan laittaa takki päälle. Joo. Niin uskomattomalta kun se tuntuukin, niin 90 video on todellisuutta. Tässä matkalla on ollut hyvinkin alkuvaiheesta. Ei jaksa pitää puhelinta näin kaukana. Hyvinkin alkuvaiheesta paljon hetkiä, että en ole uskonut, että tämä hetki koittaa. Ja vaikka nyt vieläkään ei uskalla hehkuttaa kotiin pääsystä, koska jalkojen kipu on ihan siinä siedettävän veitsenterällä. Niin, kyllä nyt silti ollaan aivan todella paljon pidemmälle tultu kuin mitä aikaisemmin uskalsi ajatella. Siitä kun Viki lähti, on 6,5 tuntia. Ei uskoisi ikinä sitäkään. Äskeisestä ruokapaikasta tai huoltopaikasta ei enää pystynyt ottaa mitään muuta kuin vettä. Todella ällöttävä ajatus yhtään minkään syömisestä. Täytyy toivoa, että näillä mennään. On tossa vähän tämmöistä laimeita urheilujuomaa, mutta sekin maistuu aika karmealle. Kello on 5:30. Työmatkaliikenne on aika tukevasti aktivoitunut. Ai että. Jonkinlainen toivonkipinä elää, että tää tästä luistellaan läpi, mutta pikkusen kuumottaa kyllä vielä. On ollut todella kivulias yö.
ei pääse mihinkään. Mutta sen verran jatkoa äskeiseen, että on kyllä hassua ja ehkä vähän uskomatontakin, että lähestulkoon kaikki kivut ja vaivat on kyllä ollut pohkeen puolivälistä alaspäin. Suurimpana ehkä rakot ja kynnet ja jalkaterien iho muutenkin. Aivan käsittämättömän kosketusarka kantapää. Mutta päätä ei ole särkenyt. Alaselkä on ihan jees. Reppu on ollut selässä 21,5 tuntia. Eikä tunnu pahalta sekään. Jotain positiivista. Täällä perään kuulutettiin video viimeisiltä kilsoilta. No, nyt on viimeinen kilometri. Hyvin pian viimeinen puoli kilometriä. Jaksaminen on viimeisen tunnin aikana kyykännyt aivan täysin. En tiedä, miten voinut päästä pidemmälle. Onneksi ei tarvi. Jalka nousee hädintuskin enää maasta ja aina kun se laittaa takaisin, niin se on täysin tulessa. Mutta niin tai näin. Tässä oli monta hetkeä, kun tähän ei uskonut. Mutta tässä ollaan.